21.30. Nyt Espooseen seuraamaan taitoluistelun Finlandia Trofia, vuorossa naisten lyhyt ohjelma. Lämpimästi tervetuloa seuraamaan kansainvälistä Finlandia Trophy-taitoluistelukilpailua tänne Espooseen. Seuraavaksi saamme nauttia naisten lyhytohjelmakilpailusta. Suomen Emmi Peltonen on valitettavasti loukkaantunut, mutta meillä on tästä huolimatta mukana 4 upeaa naisedustajaa. Tervetuloa takaisin tänne Espoon metroareenalle kansainväliseen taitoluistelukilpailuun Finlandia Trophyin. Edessä on naisten kovatasoinen lyhytohjelmakilpailu, jossa mukana myös 4 upeaa suomalaista naisluistelijaa sekä joukko arvokilpailumitalisteja. Tässä näemme tämän päivän luistelujärjestyksiä. Oona Ounasvuori aloittaa kilpailun, Jenni Saarinen 6. Mukana myös Suomelta Linnea Seeder ja Laura Karhunen. Nyt jälle liukuu 22-vuotias helsinkiläinen Suomen edustaja Oona Ounasvuori. Häntä valmentaa itsekin aikanaan arvokilpailussa luistellut Alisa Drey. Tsemppiä Oona. All work, a prayer, out of this night. Yeah, I need a little darkness to get me going. I want it urgent, like a knife. Oona aloittaa vahvasti kaksoisakselilla. Musiikkina Ready by Luisa. Harmillisesti hiukan Oona joutuu helpottamaan kolmoislutsiksi ajoittua yhdistelmäänsä, mutta paikkaa hienosti kolmoistulpin perään. Ensimmäinen vaadittu piruettielementti, taivutuspiruetti. Kauniisti suoritettu. Dualipan tahtiin Oona jatkaa soolohyppyynsä kolmoisflippiin, joka valitettavasti päätyy jään pintaan. Nyt vaan tsemppiä loppuohjelmaan, Oona. Tässä näemme toisen vaaditun piruettielementin, hyppypiruetti, jonka Oona suoritti vaaka-asennossa. Viimeinen lyhytohjelman vaadittu elementti on yhdistelmä piruetti, johon Oona Ounasvuori, 22-vuotias suomalainen, lopettaa oman lyhytohjelmansa täällä Finlandia Trophyssa.
Voi harmin paikka. Nyt tiedän, että myös Oonaa harmittaa, mitään hän on valtavan hyvässä kunnossa. Vain muutamia viikkoja sitten hän luisteli upeasti Nebelhorn Trofissa, Oberstdorfissa, tehden siellä uudet ennätyspisteet. Mutta urheilu on tällaista. Kotiyleisön edessä on tietysti aina omat paineet esiintyä ja vaikka olisi täydellisessä kunnossa, niin se kilpailutilanne on kilpailutilanne. Paljon hyvää jäi Oonaan, huikean lahjakas esiintyjä, teknisesti todella hyvä luistelija. Tässä näemme tämän ensimmäisen, toisen hyppyelementin Oonan ohjelmasta, eli tämän hyppyyhdistelmän, joka olisi kuulunut olla kolmoislutsi, kolmoistulppi. Valitettavasti myös tuo toinen osa kolmoistulppia hiukan vajaaksi. Tässä sitten tämä soolohyppy, flippi, joka lähtee kiertymään kurjasti tuonne ulospäin, jota Oona ei sitten pysty jalalle sieltä ottamaan. Piruetit olivat hyvää laatua, esiintyminen todella intensiivistä. Huomenna on uusi päivä, vapaa-ohjelmassa voi tapahtua mitä vaan. Kyllä Oona tästä vielä nousee. Oonasvuori, Suomi on ansainnut lyhytohjelmastaan pisteitä 49.13. Kovasti jäädään nyt siitä omasta ennätyksestä, ei niin kovasti, mutta sinne ei tänään päästy. Hän sijoittuu tällä hetkellä ensimmäiseksi lyhytohjelmassa. Nyt jälleen liukuu 20-vuotias espoolainen Laura Karhunen, Suomen edustaja. Häntä valmentaa Virpi Horttana ja koreografian on tehnyt Sari Hakola. Lyhytohjelmamusiikkina Besame Mucho. Laura aloittaa kolmoistulppi yhdistelmällä lyhytohjelmansa. Ja myös solo hyppy kolmoisflippi mainiosti. Hienoa työtä, Laura. Tässä näemme yhden variaation tästä lentävästä hyppypiruetista istuma-asennossa. Ja kolmas vaadittu hyppyelementti kaksoisaksel moitteetta. Hyvin keskittyneesti Laura Karhunen suorittaa tätä upeaa Sari Hakolan koreografiaa Besame Muchon tahtiin askelsarjassaan. Ja tässä vielä taidonnäyte, viimeisenä vaadittu piruettielementti eli yhdistelmäpiruetti. Näin saa päätöksensä 20-vuotias Laura Karhunen, Suomi, oman lyhytohjelmansa. Todella upeasti luisteltu kotiyleisön edessä. Tiedän, että jännitys on ollut varmasti suuri.
Laurahan lähti tähän kilpailuun pikaisella varoituksella varasijalta, kun Suomen Emmi Peltonen joutui jalkavaivojen vuoksi jättämään kilpailuun vain muutamaa päivää aikaisemmin. Joten todella, todella upeaa työtä Laura Karhuselta näin lyhyellä varoitusajalla mukaan kilpailuun. Lauraa valmentaa kokenut arvokilpailumitalistien valmentaja Virpi Horttana. He tekevät työtä yhdessä Espoossa oman tiiminsä kanssa. Ja tällä tsempillä tässä näimme lyhytohjelmassa siellä Virpi Horttana kannustaa suojattiaan. Hänellä on todella pitkä monen vuoden kokemus näistä arvokilpailuista. Siinä Laura Karhusen soolohyppy, kolmoisflippi, siinä ehkä teknisellä panelistolla pientä tarkistelemista alastulon kanssa. Taivutuspiruetissa kauniit asennot. Laura on tällainen eteerinen, kaunis, linjainen luistelija. Suomen Laura Karhunen on ansainnut lyhytohjelmastaan Espoon Finlandia Trofissa 56,82 pistettä ja sijoittuu tällä hetkellä näillä upeilla ennätyspisteillä lyhytohjelman toiselle sijalle. Laura Karhunen, onnea upeasta debyytistä näin isoissa kansainvälisissä kilpailuissa. Tulit tänne aikamoisella pikahälytyksellä, sait torstaina kuulla, että Emmi Peltonen joutui loukkaantumaan ja pääsit varasijalta tänne. Niin kerro vähän, millainen tilanne se oli? No minä olin tosiaan torstaina vielä töissä, kun ei ollut yhtään osannut varautua. Ja sitten meidän valmentaja soitti minulle. Onneksi minä vastasin, menin käytävään. Vastaamaan jätin oppilaat, minä olen Haakan peruskoulussa töissä, niin jätin oppilaat sinne luokkaan. Ja sitten Vippi sanoi, että laita sinun aivon nyt siihen asentoon, että olet menossa kisaa. Ja sitten minä aloin siinä sitä prosessoimaan pikkuhiljaa. Ja ei ainakaan kerennyt jännittää niin paljon kuin oli torstaina vasta sai tietää. Upeasti tosiaan meni kaikki elementit hienosti, onnistui ja vaikea hyppyyhdistelmä siellä, niin kuinka paljon näin suuri yleisö, kerroit, että et ole näin suuren yleisö edessä luistellut, niin antoi virtaa? No tosi paljon, että koko ajan niin ympärillä aistii se yleisö ja kaikki kaverit ja tutut täällä kannustamassa, että se auttaa kyllä tosi paljon. Seuraavana vuoronsa saa 18-vuotias georgialainen Anastasia Kubanova. Hän aloittaa varmasti hyppyyhdistelmällä kolmoisflip, kolmoistulppi. Kaksoisaksel kauniisti liukuen. Kaunis kolmoisluts, erityisesti pidin tuosta klassisesta taakse ulos kaari lähdöstä. Kolmoislutsista Anastasia siirtyy upeana asentovariaatioineen vaadittuun yhdistelmäpiruettiin.
Ja tässä näemme Anastasian taidon näytettä askeltekniikasta askelsarjassa tähän upean Eternal Love-kappaleeseen. Kauniissa taivutuksessa pyörinyt taivutuspiruetti päättää Anastasia Gubanovan lyhyt ohjelman täällä Espoossa. Hieno suoritus 18-vuotiaalta georgialaiselta. Mukavassa määrin yleisö on saapunut Espoon metroareenalle jo tässä vaiheessa kannustamaan suojattajaan. Ja erityisesti urheilijat ovat kiitteleet espoolaista yleisöä. He kannustavat kaikkia tasapäisesti. Tässä samalla kun Anastasian hidastuksia saamme seurata, kerron teille tästä naisten lyhytohjelmasta. Se koostuu siis 7 vaaditusta elementistä, jotka ovat kaksoisaksel, 1 soolohyppy, 3-hyppynä suoritettu, hyppyyhdistelmä, 3-3 tai 3-2-yhdistelmänä suoritettu. Lentävä piruetti, se voi siis olla joko vaaka- tai istuma-asennossa suoritettu. Taivutuspiruetti sekä 3. piruetti vaadittuna on yhdistelmäpiruetti. Tämän lisäksi luistelijat suorittavat askelsarjansa. ...18-vuotias Anastasia Gubanova. Georgia istuu siellä Jevgeni Rukavicin valmentajansa kanssa ja ottaa pisteet lyhytohjelmasta 69.50, jotka vievät hänet ansaitusti lyhytohjelmassa tällä hetkellä ensimmäiselle sijalle. Nyt jaalle saapuu Suomen oma 22-vuotias edustaja Jenni Saarinen. Jenni on jo kokenut näissä karkeloissa. Vuonna 2000 syksyllä hän muutti Saksaan Oberstdorfiin valmentaa siellä häntä Michael Huth, mutta Suomessa edustaa Tampereen KV:ta, jossa häntä valmentaa Minna Järvinen. Upea Claire de Lune, Claude Debussyn musiikki. Koreografian on tehnyt Adam Solian. Upeaa. Jenni aloittaa todella laadukkaalla 3-3-yhdistelmällä. Myös soolohyppy 3-salko höyhenen kevyesti. Ja 3. vaadittu hyppyelementti liukuu upeasti jään läpi kaksoisakseli. Yhteen punottu askelsarja ja siitä ihanalla sisiliskoliuulla suoraan vaadittuun taivutuspiruettiin.
Hienoa Jenni Suomi, 22-vuotias Jenni Saarinen päättää näin oman lyhytohjelmaurakkaansa täällä Espoon Metroareenalla Finlandia Trophy-kilpailussa onnistuen upeasti. Yleisö oikein pidätti hengitystään niin kauniisti. Jenni luisteli tähän Claire Delune musiikkiin Claude Debussyn upean kappaleeseen lopussa. Vielä yhdistelmäpiruetissa vaikeassa asennossa pyörien. Olipa ihanaa, nautittavaa, katseltavaa. Jenni on todella sulavalinjainen, kaunis luistelija. Tässä näemme tätä upeaa teknistä osaamista ensimmäisessä hyppyyhdistelmässä. Kolmoistulppi, kolmoistulppi. Laatupisteitä ropisee, hyppy liukuu eteenpäin niin kuin pitääkin. Korkeutta riittää. Tässä tämä soolo. Hyppy, kolmois, salkko. Ja siellä Jennin Suomen valmentaja Minna Järvinen iloitsee suojattinsa tekemisistä. Tässä tämä viimeinen piruettivariaatio yhdistelmäpiruetissa, sivunosturi. Suomen Jenni Saarinen on ansainnut tästä lyhytohjelmastaan pisteitä. Upeat, upeat, 67.05 tehden huiman parannuksen omiin ennätyspisteisiinsä. Näillä pisteillä hän luistelee upeasti tässä kohtaa lyhytohjelman toiselle sijalle. Jenni Saarinen, onnittelut upeasta suorituksesta sekä mahtavista uusista lyhytohjelman ennätyspisteistä. Miltä tuntui luistella täällä kotiyleisön edessä? Kiitos. Kyllä tuntui siis aivan upealta, että on aina tosi ihana kilpailu ja nautin kyllä tosi paljon luistella täällä. Tuli aikamoinen parannus noihin ennätyspisteisiin useammalla pisteellä, niin mitä luulet, mitä kaikkea sieltä nyt sitten laadullisesti ja teknisesti meni paremmin kuin ikinä aiemmin? No kyllä mä uskon, että laatu oli niin kuin hyvää ja varmasti tasotkin löytyy sieltä, että oli sen verran iso parannus niihin vanhoihin pisteisiin, niin uskon, että kyllä tuli tasotkin täyteen. Sinulla oli vaikea loukkaantuminen tuossa kesällä ja jouduit olemaan pitkään harjoittelematta hyppyjä, niin mitä näkyykö se vielä tässä vai joko olet, ainakin pisteiden valossa olet iskussa, mutta tuntuuko vielä, että vähän pitää varoa? No pikkasen täytyy hyppytoistoja vielä katsoa, että ei tule ihan liikaa niitä tehtyä treeneissä, mutta kyllä mä ihan kisakunnassa on ja varsinkin tämän lyhkärin kanssa, että se on vanha ohjelma ja tuttu ja mukava luistella. Seuraavana meille esiintyy 18-vuotias Viron luistelija Eeva-Lotta Kibus. Kolmoistulppi, kolmoistulppi yhdistelmällä aloittaa. Eeva-Lotta oman lyhytohjelmansa. Hauskasti linjerauksesta linjeraukseen päättyvä lähtö ja ulostulo kaksoisakselissa. Täydellisesti paikallaan pyörivä taivutuspiruetti vaikeine asentovariaatioineen oli tässä Eeva-Lotalla. Ja vielä soolohyppynä kolmois Lutz. Hyppy piruettina Eeva-Lotalla hyppyistuma.
hauska, hieman erilainen musiikkivalinta Eevalotta Kiipuksella. Musiikki on Bayana by Barba Tugues, hiukan tällaista alkuasukas meininkiä. Upean koreografian on tähän loihtinut Beno Ricard. Näin päättää Viron 18-vuotias Eevalotta Kiipus oman lyhytohjelmansa. Olipa hauska. Todella kiva erilainen musiikkivalinta. Ei olisi heti ehkä puvusta tätä uskonut, mutta kyllä tämä puku hienosti, kuinka sitä sanoisi, täydensi tätä erikoista musiikkia. Hieno onnistuminen Eevalotta Kiipukselta, teknisiltä osapuilta. Hiukan esitys jäi mielestäni vielä tänään vaisuksi näin erikoiseen musiikkivalintaan, mutta se siitä kauden myötä varmasti vielä paranee. Lahjakas luistelija joka tapauksessa kyseessä. Tässä näemme tämän ensimmäisen vaikean hyppyyhdistelmän kolmois-kolmois-tulppi. Eevalotta harjoittelee Tallinnassa valmentajansa Anna Levandin kanssa. Anna Levandi on itsekin ollut aikanaan arvokilpailutason luistelija. Tässä oli tämä linjerauksesta linjeraukseen sisään menevä ja ulos tuleva kaksoisaksel. Siitä varmasti laatupisteitä ropisee. Ja vielä viimeisenä hyppyelementtinä oli tämä yksi käsi ylhäällä suoritettu kolmoislutsi. Varsinaisesti tuo käden ylösnosto ei sen enempää hyppyä vaikeuta, mutta laatupisteitä varmasti tuo lisää. Viron 18-vuotias Eevalotta Kiipus on ansainnut lyhytohjelmastaan pisteitä 64,53. Ja sijoittuu näillä pisteillä tällä hetkellä lyhytohjelman kolmanneksi. Seuraavana jälle liukuu 19-vuotias Suomen edustaja Linnea Seeder. Linnea valmentaa kokenut arvokilpailuvalmentaja Virpi Horttana. He harjoittelevat Espoossa tiiminsä kanssa. Nyt tsemppiä Linnea. Can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait to need a hit. Baby, give me it, you're dangerous, I'm loving it. Linne aloittaa hyppyyhdistelmällä kolmoistulppi, kaksoistulppi. Hiukan joutuu tuossa kolmoistulpin jälkeen ottamaan väliaskeleita, mutta sen suurempia ongelmia ei siinä. Sen sijaan soolohyppyflippi täydellisesti suoritettu. Tarkat kierrosmäärät Linne ottaa tässä vaaditussa hyppyistuma-piruetti-elementissä. Hauska siirtymä tuosta edellisestä piruetti-elementistä tähän seuraavaan taivutuspiruettiin. Viimeinen hyppyelementti kaksoisaksel. Hienoinen käsikosketus siinä alas tulossa Linnealla. Oi,
harmittava kaatuminen askelsarjaan lähdettäessä. Nämä ovat niitä harmillisia hetkiä, joille luistelija ei kerta kaikkiaan voi mitään. Ja siellä vielä uudestaan. Toivottavasti ei nyt terässä ole mitään. Nyt vaan loppuun saakka hyvällä tsempillä, Linnea. Ja tähän dramaattiseen loppuasentoon päättää 19-vuotias Linnea Seeder, Suomen edustaja, oman lyhytohjelmansa. Voi harmin paikka nämä askelsarjassa sattuneet kaatuminen ja lipsahdus. Ne tietysti rokottavat nyt hiukan pisteitä ja ovat sellaisia turhia töpsähdyksiä, joille luistelija ei todella voi mitään. Mutta silti upeaa teknistä suorittamista 19-vuotiaalta Linnea Seederiltä tässä kansainvälisessä taitoluistelukilpailussa. Linneallakin on ollut pienohko kilpailutauko tässä koronan ja muutaman loukkaantumisen myötä, joten on aina sitten kilpailutauon jälkeen erityisesti hiukan haastavampaa lähteä uudestaan kilpailemaan, mutta kylmähermoinen on tämä 19-vuotias, suoritti tässä aivan huikein hienosti tämän soolo kolmoisflippinsä muun muassa. Adam Solia oli tehnyt hienon koreografian tähän Toxic-kappaleeseen. Tässä näemme tämän kaksoisakselin. Se oli todella pitkä. Ja alastulo päätyi hiukan etukenoon. Linnea joutui ottaa kädellä sieltä tukea alastulosta. Hymy kuitenkin säilyi loppuun saakka tämän iloisen luistelijan kasvoilla. 19-vuotias Linnea Seeder, Suomen edustaja, on ansainnut tästä lyhytohjelmasta tänään 44,72. Valitettavasti pisteet jäävät hiukan alhaisiksi nyt näiden muutamien epäonnistumisten takia. Mutta ei mitään, huomenna on uusi päivä ja Linnea varmasti sitten vapaa-ohjelmassa taas näyttää kyntensä. Ja nyt jälleen liukuu yksi Venäjän nuorista supertähdistä, vasta 15-vuotias Kamila Valieva. Häntä valmentaa Eteri Tutperitse tiimeineen Moskovassa. Harmin paikka. Siinä nähtiin äärimmäisen vaikea kolmoisaksel, kilpailun ensimmäinen sellainen yritettynä. Mutta tällä kertaa Kamila sen kaatuu. Sen sijaan soolohyppi kolmoisflip upeasti liukuen. Valtavan nopean pyörimisnopeus tässä Kamila Valjevan yhdistelmäpiruetissa ja asentovariaatiot vaikeimpia mahdollisia. Yhdistelmä on hyvin vaikea. Kolmoisluts, kolmoistulppi. Upeasti Kamila sen suorittaa.
jälleen kerran lähes akrobaattista taituruutta ja liikkuvuutta vaativa piruettivariaatio. Tähän äänettömästi pyörivään valtavan upean taivutuspiruetin viimeisen spagaattimaiseen variaation Kamila Valjeva, vasta 15-vuotias Venäjän supertähti, lopettaa oman lyhytohjelmansa. Valtavan vaikea ohjelma, kauniisti rakennettu, aivan huikealla intensiteetillä esitetty lyhyt ohjelma. Musiikkina tässä oli In Memoriam, Kirill Richterin musiikkia. Eteri Tutperitsen tiimi, varsinkin Daniel Gleickenhaus, joka siellä rakentaa näitä koreografioita, ovat varsinaisia velhoja. Tällaiset klassiset koreografiat ovat heidän erityisosaamistaan ja mikä siinä, kun nämä nuoret ovat niitä jo kypsiä esittämään. Tässä näimme tämän äärettömän vaikean ensimmäisen hyppyelementin kolmoisakselin, joita normaalisti miehet suorittavat. Tässä nyt tämän 15-vuotiaan Kamilan yrittämänä. Hän sen osaa kuin vettä vaan, mutta kilpailutilanne on kilpailutilanne ja tällä kertaa se jää nyt vajaaksi ja kesken. Erityisen haastava ja hieno oli tämä yhdistelmä piruetti. Siellä nähtiin erilaisia asentovariaatioita, mitä yleensä. Tässä sitten tätä varmaa tekniikkaosaamista Kamilalta hänen hyppyyhdistelmässään kolmoislutsi, kolmoistulppi. Ja täällä vielä lopuksi nostetaanpas koipi tuonne pään yläpuolelle täysin suoraksi, jotta ei jää kenelläkään epäilystä tästä liikkuvuudesta. Upea asentovariaatio Kamila Valjevalta. Vakava ilmeisinä siellä odotetaan pisteitä, vaikka ei tämä nyt niin vakavaa kuitenkaan ole. Nuori venäläinen Kamila Valjeva on ansainnut silti tästä lyhytohjelmastaan 74,93 pistettä, joka vie hänet ansaitusti tietysti ensimmäiselle sijalle. Nyt vuoronsa saa 18-vuotias Valko-Venäjän edustaja Viktoria Safonova. Vaikealla hyppyyhdistelmällä aloittaa myös Victoria. Kolmois Lutz, kolmois tulppi. Kevyesti Victoria siinä suorittaa kaksoisakselinsa. Solohyppynä kolmois flip liukuu upeasti taakse ulos kaarelle alastuloon.
askelsarjansa myötä Victoria saapuu tähän viimeiseen elementtiinsä, joka on taivutuspiruetti. Ja Bilman asennossa pyörien. Näin. 18-vuotias Victoria Safonova, Valko-Venäjä, on luistellut kauniisti tähän upean Time to Say Goodbye Sarah Brightmanin ja Andrea Bocellin laulamaan kappaleeseen oman lyhytohjelmansa. Victoria on yllättävän pitkä luistelija, näyttävä, pitkine raajoineen ja varsinkin vielä näissä hyppyelementeissä, kun hän nostaa kummatkin kädet ylös, niin siellä on kyllä todella pitkä tyttö pyörimässä. Hyvä hyppytekniikka, puhtaita hyppyjä. Tässä tämä vaadittu kaksoisaksel hyppyelementti. Ja myös Victorialla oli monen muun naisen lisäksi tässä kilpailussa nähtyjä liikkuvuutta vaativia vaikeita piruettivariaatioasentoja, niin kuin tässä viimeisenä tämä Bilman asento. Valko-Venäjän Victoria Safonova on ansainnut lyhytohjelmastaan pisteet 64.26, joka vie hänet tässä vaiheessa lyhytohjelman sijalle 5. Lyhytohjelman sijoitukset tällä hetkellä Anastasia Gubanova johtaa kilpailua pisteen 69.50, kun jäälle liukuu Venäjän edustaja 18-vuotias Alena Kostornaja. Luistelijalla on 1,5 minuuttia aikaa ottaa alkuasento ennen musiikin päälle laittamista. Ja näin Alena aloittaa. I am the one, bluesin tahtiin, Beth Hartin esittämänä Alena Kostornaja ryhtyy omaa lyhytohjelmaansa luistelemaan. Kolmosaksel helpottuu tänään kaksoisakseliksi, varmaan päälle mennään. Kolmois Lutz. Valtavalla vauhdilla Alena Kostornaja siirtyi tähän omaan hyppyyhdistelmäänsä, kolmois flip, kolmois tulppi. We'll be right back.
Näin Alena Kostorna ja lopettaa ohjelmansa taivutuspiruetin viimeisessä asennossa pyörivään Bilman asentoon. 18-vuotias venäläinen on suoriutunut varmoin ottein tänään täällä Finlandia Trofissa omasta lyhytohjelmastaan. Oli mukava nähdä hiukan erilaista Alenaa tässä tämän rokahtavan musiikin tahtiin. Usein niin klassisiin musiikkiin nähty venäläinen nuorukainen. Tässä nähtiin Alenan ensimmäinen kaksoisaksel, kuten korkeudesta nähdään Alenalle. Myös kolmoisaksel on repertuaarissa. Hän siis osaa kolmoisakselin, mutta tänään oli nyt sitten helpottanut lyhytohjelmaansa kaksoisakselin. Erilaisia piruettiasentovariaatioita nähtiin myös Alenan ohjelmassa, ja se on aina ilahduttavaa, että niitä luistelijat ja valmentajat ja tiimit ikään kuin hiukan keksivät lisää. Tässä Alenalta vaikea hyppyyhdistelmä, hyvällä laadulla suoritettuna kolmoisflip, kolmoistulppi. Vuotias Alena Kostornaja Venäjältä on ansainnut tästä lyhytohjelmastaan tänään pisteitä 78-61. Ja näin vuoden 2020 Euroopan mestari asettuu tällä hetkellä Finlandia Trofi lyhytohjelman ensimmäiselle sijalle. Seuraavana jäällä nähdään 25-vuotias Saksan edustaja Nicole Schott. Astor Piazzolan musiikkiin tango Adios Nonino. Nicole aloittaa ensimmäisellä solohypyllään kolmoisflip. Hyppyyhdistelmä hiukan helpottuu tänään. Kolmoistulppi, kaksoistulppi. Kauniista siirtymästä kaksoisaksel. Näin päättää 25-vuotias saksalainen Nicole Schott oman lyhytohjelmansa. Hieno suoritus. Hiukan vaisuksi jäi ehkä tänään esitys Nicolelta.
kun on valittu Astor Piazzolan näinkin tunnettu upea, upea tango. Niin siihen ehkä sitten vielä kauden myötä esiintyminen vakiintuu ja tulistuu. Nicole Shott myös joutui hiukan helpottamaan omaa ohjelmaansa. Hänellä yleensä nähty kolmois-kolmois-yhdistelmä tänään helpottui kolmois-kaksoisyhdistelmäksi. Mutta ei varsinaisia virheitä. Tässä alun ensimmäinen soolohyppynä nähty kolmois-flip. Liukuu kauniisti taksaloskaarelle, kuten pitääkin, kaikki kolme kierrosta täyttyvät. Tässä tämä hyppyyhdistelmä, kolmoistulppi. Sen verran etukenoon tulee tuo ensimmäinen kolmoistulppi, että sieltä on hankala lähteä toista samanmoista punnertamaan, jolloin luistelijan on taktisesti järkevämpää sinne helpompi sellainen tehdä perään. Tässä vielä näitä vaikeampia asentovariaatioita, jotka aina nostavat sitten piruettien vaikeustasoa ja tietysti tuovat lisää pisteitä. Kaksikymmentäviisivuotias saksalainen Nicole Shott valmentajansa Mikael Hutin kanssa siellä odottaa pisteitä. Hän on ansainnut lyhytohjelmasta 60.25 pistettä ja näillä pisteillä sijoittuu seitsemänneksi tällä hetkellä lyhytohjelmakilpailussa. Nyt jälleen liukuu 21-vuotias USA:n edustaja Amber Glenn. Häntä valmentaa Peter Kane, Darlene Kane. Hän harjoittelee Texasissa. Valtavan vauhdin saattelemana Amber aloittaa lyhytohjelmansa kolmoisflippi kolmoistulppi yhdistelmällä. Vaikea elementtiä lähti nyt Amber Glenn yrittämään tähän lyhytohjelmaansa kolmoisaksel. Tällä kertaa jään piittaan. Kerran suuren vauhdin saattelemana yhdistävistä askelista Amber Glenn suorittaa tämän soolohyppynsä, joka oli tänään kolmoisritti. Kaunis ulostulo tuosta hyppyistumapiruetista. Vaikea oli sisäänmeno tähän taivutuspiruettiin Amber Glennillä ja hiukan siinä hän nyt joutuu ottamaan uusinta ottoa päästäkseen tähän piruettiin. Kaunis ohjelma 21-vuotiaalta USA-laiselta Amber Glenniltä. Koreograafina tässä ohjelmassa on toiminut itsekin aikanaan arvokilpailutasolla luistellut Misha G. Musiikkina tässä lyhytohjelmassa kuultiin Circles ja Experience-kappaleita. Hiukan oli epäonnea myös matkassa tänään Amberilla. Hän on
valtavan taitava luistelija. Tämä vauhti, millä hän näihin elementteihinsä, hyppyelementteihinsä lähtee, on päätä huimaava. Varsinkin täällä paikan päällä jäähallissa voi oikein tuntea tämän vauhdin huuman. Hiukan jäivät hyppyjen alastulot tänään kuitenkin paikalleen. Hän pusersi tuossakin hyppyyhdistelmässä toisen hypyn kuitenkin taidokkaasti sinne perään. Ja tässä nyt nähdään tämä vaikea kolmoisakseliyritys. Se jää hiukan vajaaksi. Jalat ikään kuin sotkeutuvat solmuun siellä, koska hän ei ehdi pyöriä kaikkea tuota vaadittua 3,5 kierrosta. Ja sen takia päätyy tänään jäänpintaan kaatuneena. Rohkea yritys kuitenkin. Tässä sitten nähtiin tämä onnistunut soolohyppy kolmoisritti. Nämä ovat hienoja paikkoja, että lähdetään kuitenkin kansainvälisissä kilpailuissa yrittämään tähän herkkään, niin sanotusti herkkään ohjelmaan, lyhyt ohjelmaan näitä vaikeita elementtejä, kun siinä vain ne muutamat vaaditut elementit ovat. Mutta hatun nosto siitä Amberille. Peter Kane siellä suojattiinsa Amber Glennin kanssa odottaa. Lyhyt ohjelmapisteitä, jotka ovat tänään 60.76 ja vievät hänet tällä hetkellä lyhyt ohjelman 7. sijalle. Tässä näkyy vielä tällä hetkellä lyhyt ohjelman sijoitukset. Alena Kostona ja Venäjä johtaa kilpailua, kun nyt myös Venäjältä Elisaveta Tuktamisheva jää kuningattareksikin kutsuttu kokenut edustaja, 24-vuotias lady, ottaa oman lyhytohjelman alkuasentonsa. Todella vaikealla elementillä, upeasti onnistuneesti, kolmoisaksel. Taattua laatua teknisesti suoritettuna, kolmoisluts, kolmoistulppi. Ja jälleen kerran upea, teknisesti täysin oppikirjamaisesti suoritettu kolmoisflippi. Vau, ja vielä kerran vau. Tässä sai vain nauttia ikään kuin ajelulla mukana olevana tässä selostajankin penkillä. Kyllähän on suuren luokan taiteilija tämä Elisaveta Tuktamisheva, 24-vuotias upea jääkuningatar Venäjältä.
Tämä lyhyt ohjelma oli Tango Oblivion Mishian esittämänä ja koreografian siihen oli laatinut Tatjana Prokofieva. Ja kuinka upeasti Elisaveta Tuktamisheva sitä tässä meille tulkitsi. Kertakaikkisen upea, upea esitys. Tässä alussa tämä onnistunut vaikea hyppyelementti kolmoisaksel. Sen perään yksi maailman parhaimmista kolmoislutseista. Ja sinne vielä toinen kolmoishyppy, kolmoistulppi perään naulaa hänen yhdistelmänsä. Piruettit olivat teknisesti, oikeaoppisesti suoritettuja vaikeimpia tasoja. Ja tässä vielä tämä soolohyppy, kolmoisflippi. Elisaveta Tuktamisheva on ollut kauan näissä karkeloissa mukana. Hän on voittanut Euroopan ja maailmanmestaruuden jo vuonna 2015 ollessaan nuori tyttö. Nyt 24-vuotiaana hän on mielestäni vain kypsynyt vuosi vuodelta esiintyjänä. Upeaa. Hyvä Elisaveta. Aleksei Mishin, Tatjana Prokofieva siellä suojattinsa Elisaveta Tuktamishevan kanssa. Odottavat hänen lyhytohjelmapisteitään, jotka ovat upeat. 81-53 hän tekee oman ennätyksensä täällä Espoon metroareenalla Finlandia Trophy-kilpailussa. Kuinka upeaa alkukaudesta jo tällaisia lukemia. Elisaveta Tuktamisheva, Venäjä, siirtyy kilpailun johtoon. Nyt vuorossa USA:n 22-vuotias Karen Chen. Hän aloittaa kauniilla liukuvalla kaksoisakselilla. Hyppyyhdistelmässä pieni helpotus toiseen hyppyyn, silti upeasti suoritettu kolmoisluts, kaksoistulppi. Kaunista tulkintaa Karen Chenilta tähän Ennio Morriconen elokuvan musiikkiin. Koreografina on toiminut Pascual Carmelengo. Ja askelista soolohyppynä hänellä kolmoisritti. Kaunis, kaunis vaaka. Ja perään vielä Ina Bauer-linjeeraus. Näistä kauniista liukuelementeistä Karen Chen siirtyy viimeiseen vaadittuun elementtiinsä. Taivutuspiruettiin, joka oli muuten todella upea. Täysin paikallaan pyörivä, kauniiden vaikeiden asintavariaatioiden saattelema elementti. Hieno suoritus 22-vuotiaalta amerikkalaiselta Karen Cheniltä.
Vaikuttava ohjelma, vaikuttava esitys, erittäin onnistunut musiikkivalinta lasena. Ja tämä oli tästä Lady Calif-elokuvasta Ennio Morriconen musiikkia. Täällä hidastuksissa näemme Karen Shenin hyppyyhdistelmän, jonka hän normaalisti suorittaa vaikeammalla tasolla kolmoisyhdistelmänä, mutta tänään helpotti tuon toisen hypyn kaksoistulpiksi. Ja vielä tähän loppuun nähdyt aivan valtavan upea spagaattiasennossa suoritettu vaakaliuku. Ja näin tunnelataus vielä purkautuu loppuasentoon. Karen Chen, USA on ansainnut tästä lyhytohjelmastaan tänään 67,50 pistettä ja sijoittuu näillä pisteillä tällä hetkellä lyhytohjelman viidennelle sijalle. Ja nyt vuorossa saa 21-vuotias belgialainen Leona Henriks. Cuidado el mare lucido, en dove tira forte il vento, su una vecchia terrazza, avanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza, dopo che aveva pianto, così schiarisce la voce. Voi, voi, voi! Olin juuri sanomassa, että olipa kaunis kolmoisluts kolmoistulppi Leonella, mutta valitettavasti hän joutui hiukan helpottamaan alastuloa siellä kolmoistulpin perässä. Sen sijaan ihana, lennokas kaksoisaksel suoraan Ina Bauer-linjerauksesta. Kaunis asentovariaatio päätti siinä Loenan yhdistelmäpiruetin. Upea kolmoisflip soolohyppynä. Upeaa eläytymistä ja askeltekniikkaa esittelee tässä Leona lyhytohjelmansa askelsarjassa. Musiikkina hänellä Caruso. Ja tähän upeaan Bielman asentoon päättää Leona Henriks, Belgia, oman lyhytohjelmansa täällä Finlandia Trophy-kilpailussa. Olipa hieno lyhytohjelma. Harmillinen tuo pienen pieni tekninen virhe siellä yhdistelmässä, joka sitten kuitenkin tässä lyhytohjelmassa, joka on niin kovin armoton seitsemällä vaaditulla elementillään, tulee rokottamaan nyt pisteitä Leonalta. Mutta silti tämä oli todella nautinnollinen esiintyminen. Leonasta on kasvanut upea tulkitsija. Hän on muutaman vuoden jo ollut mukana näissä arvokilpailukarkeloissa. Hän on lahjakas, tekniikka on parantunut vuosi vuodelta. Tässä tämä ensimmäinen hyppyyhdistelmä kolmoisluts kolmoistulppi oli ikään kuin jo aivan valmis, mutta sitten paino ajautuu liikaa takaterälle ja Loena joutuu ottamaan sitten alastulossa käsillä sieltä jäästä vauhtia. Sen sijaan tämä upea lennokas kaksoisaksel liukui hienon taksuloskaarelle alastuloon.
Näitä elementtejä sitten tuomaristo, jota johtaa suomalainen upea arvostettu arvokilpailutuomari Mika Saarelainen, arvostelee ja pisteyttää Leonalle tämän suorituksen aikana. Belgian Loena Henriks on ansainnut tästä lyhytohjelmasta tänään pisteitä 68.82. Ja näillä pisteillä sijoittuu tällä hetkellä lyhytohjelman viidennelle sijalle. Sieltä saatiin vielä hymy maskin takaa. Tänään on nähty korkeatasoinen naisten lyhytohjelmakilpailu. Tulokset ovat tässä. Kilpailua johtaa Elisaveta Tuktamisheva, Venäjä, 81.53 pisteillä. Venäjältä niin ikään Alena Kostornaja hopealla, tai toisella siellä tällä hetkellä 78.61 pisteen. Ja Venäjältä Kamila Kvalieva kolmannella sijalla 74.93. Ihanasti Suomen Jenni Saarinen seitsemännellä sijalla huippupisteen 67.05. Suomalaisista Laura Karhunen tänään 16. sijalla, Oona Ounasvuori 21 sijoitus ja 24. sijalla Linnea Seeder. Tänään nähtiin korkeatasoinen naisten lyhytohjelmakilpailu, jossa 27 naista antoivat parastaan täällä Espoon metroareenalla. Huomenna vapaa-ohjelmissa luistelevat naiset ja jäätanssijat ja näemme myös muodostelmaluistelun lyhytohjelmakilpailun. Lähetys näistä kilpailuista alkaa huomenna kello 18 TV2. Kiitos tästä illasta. Kuulemiin. Tämän illan leffa on Churchill. Se palaa vuoden 1944 kesäkuuhun Normandian maihin nousua edeltäviin päiviin. Draamaleffa alkaa tunnin kuluttua. Nyt Yle X aamun mökkifestareille. Ensin Teflon Brothers ja sitten Lyömättömät. Illat pimenevät. Kausi alkaa. On oltava valmis erottumaan. Valmis nousemaan yli tavanomaisen. On löydettävä vahvuutensa. On näytettävä myös muille, miten se tehdään. Ole sinä tällä kaudella se, joka loistaa kirkkaana muiden tähtien joukossa. Ole vahvasti näkyvä. Muista heijastin. Sä tässä yksi päivä sanoit, että sä vihaat tätä mestaa. Hei, seis! Tän pitää loppua. Ymmärrätkö? Te otatte miehet mukaan. Instead of you say hello.